Ollaan nyt Meekojärvellä ja täällä on aivan helvetisti jotain pikkusia. Nää ei oo hyttysiä. Nää on jotain tällaisia pieniä apinoita. Sieltä tulee ruokaa. Ja ollaan tässä tekemässä lounasta. Terve! Ja tuolta tulee lihavat. Et se varmaan näet tossa, mutta ne on tuolla kaukana. Täällä on oikein mukavan näköistä. Siellä se on voittaja. Ossit ovat tavallisia ihmisiä hitaampia kävelemään. No niin, täällä me ollaan. Olli-Matti, missä me oltiinkaan? Vitsusköngäs. Touko kuumottelee tässä reunalla. Aika magee vesiputous ja näin. Hei taas, olemme täällä Mikä paikka täällä? Vitsusjärven autiotuvalla No. odottelemassa loppuporukkaa. Tunnelmat ovat hieman ehkä väsyneet. Jaloissa tuntuu hyvältä. On selvästi kävelty paljon. Kiitos. Eli toinen kokonainen päivä ja halti on 12 kilsaa tohon suuntaan. Huomenna, jos on hyvä sää, niin huiputetaan halti. Kaveri, virryssä. Mitä siellä lukee? Anna mä lue. Älä lukee. Anna lue. Ei toi voi oikeesti mitään ihmeellistä. Kaikki peruspaskat. No. Miten ikävää liibala oikeesti. Näin. Naiset on ihania. Mut nää on vitun turhia. Älä nyt. Nyt ollaan täällä, missä me ollaan? Vitsusjärvellä. Just täällä Vitsusjärvellä ja ollaan menossa nukkumaan ja... Ei. Ja niin. Oma jalkani on ihan rikki. Huomenna huiputetaan halti. Fiilis aika hyvä. Nyt jos saisin valita jutun mitä mulla on tässä, niin mulla olisi Quarter Pounder with cheese, ateria ja nainen. Näin. Ainakin Tapio oppi, että myös pasten ja tuupien kannattaa olla pakkauksissa. Tapio. No niin. Päivä 4. Ja ulkona on huono sää. Ohoi, Mikä fiilis, Walter? Herätys, mulla on sellainen fiilis, että onneksi ette lähtenyt huiputtaa, koska mä en pääsis Joo, messiin. tänään on välipäivä, koska jos me lähdetään tonne huiputtaa, niin me ei nähdä siellä yhtään mitään. Näin. Tervetuloa puolen metrin metsään, jossa siis leijuu ilmassa. Täällä voit tavata ystäväni Hassus Karhun. Markus haluaa, että mä nousen ylös ja keitän sille vettä, että sä voit tähän puuroon, kun sä ei jaksa ite keittää vettä. No mä menen nyt itse keittää vettä, kun sä et tullut keittää mulle vettä. Se on sit just niin. Mihin se kahvi on kadonnut tosta? En tiedä. Joku varmaan Joni taisi vei sen. ottaa sen. Siis. Markus vedää, mä tuun keittää sunkaan. Yes, no niin, loistavaa. Anna, pitää olla puuron kimppussa vauva. Sairaan nopea puuron syöjä. Minusta sairaan on kuitenkin ehkä hieman. Onko se video? On. Vääränlainen kuva. Mä yritin poseerata kuvaa varten. Ossi. Mäkin itse asiassa yritin. Kaikki maistuu samalta Mä otan sun mun mukaan. Kananmuna, oregano. Kalle. Se hyvä. Pitää on. Mä otan vielä. Ota. On hyvä systeemi tähän näin. Mhm. Sinun ei ole pakko täällä ruokailla. Maanantaina 6.6.2015 Vitsusjärven maja. Oltiin valmistauduttu aikaiseen herätykseen, mutta räystäällä tippuu veden ääni havahdutti keliin ja päätimme pitää lepopäivän. Alkuperäisen suunnitelman mukaan meidän piti huiputtaa halti vasta torstaina, mutta matkan varrella suunnittelemme huiputusta jo täksi päiväksi. Jos viime torstaina...